mitä tuumit vanha paska? Tehdäänkö kaupat ja vedetäänkö nakit? Ootko valmis uskomaan mihinkään? Repussa on maalit ja liuottimet, suorilta käsin seisovilta jaloilta. Korvan takaa mieli on hanakasti vapaa. Tuolla kadun kulmassa on leiri, annoin sille kerran kyydin. Se ei toista kertaa tarvinnut, tilanteesta otin vaarin. Äijä olikin perversi luonnoton. Taskuun sujautin juustopaketin ja jatkoin matkaa. Lähdin menemään. Syystä on turha jauhaa. Telominen kotois rauhaa. Tuskin minkään lipun alaen tekojani suorita. Nythän on selvästi niin, että tajusit vain vähän. Vandaaliksi